No niin, Raija, kuule. Mitä, Päivi? Se on se aika vuodesta. Niin muuten on. Mm. 24 yötä jouluun. Se on oikein kalenteriin merkitty. Joo. Se on semmoinen juttu, että voitaisiin tehdä varmaan asialle jotain. Kyllä, kyllä. Siinä stressinarua menee pakettien päälle ja mulla täällä tuoksutellaan piparitaikinaa. Aivan ihanat aromit. Pipari? Mm. Tiedätkö, mitä me voitaisiin tehdä? No. Olla piparilähettiläitä. Aivan oikein. Me voitaisiin lähteä etsimään 24 menestystarinaa Suomesta ja me vietäisiin piparia heille. Selvitettäisiin vähän, että mikä on sen menestyksen ja sen intohimon salaisuus, kyllä, jolla niitä asioita tehdään. Koska ilman intohimoa ei synny yhtään mitään. Meistä tulisi piparilähettiläitä. Vamos! We're Santa's little helpers, we make the wheels go round. Day and night, night and day, here in Christmas Town. We're Santa's little helpers, and it's us you wanna know. If you want a date under the mistletoe. We're Santa's little helpers, and we make all the toys. The trinkets for the girls, and the trucks for the boys. We're Santa's little helpers, and we know every trick. Cause we wrote the book on Old St. Nick. It's a foggy Christmas night. Tadaa! Meillä on johtotähti. Ja meidän johtotähti tulee tähän meidän Kaasupetterin katolle. Näin. Oho. Hieno. Ja nyt me lähdetään kunniamerkkien jakoon tähteä seuraten.